No niin, tervepä terve ja tervetuloa tänne tallille. Tällä kertaa vuorossa olisi siivous, eli niin kuin huomaatte, täällä on romut aika pahasti levällään. Työpöytä on tässä kunnossa. Aika hirveässä kuosissa on tää talli, eli tänään pitäisi täältä siivota kaikki järjestelmä. Mä en oikein tiedä, miten tää on päätynyt tähän kuntoon, mutta tänään tehdään kyllä ehdottomasti poikkeus asiaan. Eli täytyisi työpöytä täältä siistiä viimeisen päälle, lattiat siistiä. Pitäisi PV viedä pois ja ton paketin sisältö pitäisi varmaan hyllyä tyhjätä ja siirtää vähän tätä lämpäriä. Nastarenkaat voi olla tossa. Detsi pitäisi laittaa vähän paremmalle paikalle, sitä voisi alkaa sinne remppaamaan tai laittaa osia siihen paikalleen. Ja sit täytyisi noin loput rojut tuolta siistiä ja tossa on vielä joku lämpäri ja vähän öljyä ja tollasta. Niin vähän kaikenlaista hommaa täällä on. Mutta ei se siivoaminen kuulkaas etene muuten kuin siivoamalla. No yllätys, yllätys. Nyt on jälleen kerran Juhiksen viisaudet 5/5, mutta saatan laittaa jopa sekuntikellon ihan pyörimään, niin voi sitten tarkalleen katsoa, että kauan tässä menee. Mä veikkaan, että noin puoli tuntia menee siivoamiseen, että tuskin sen kauempaa, mutta sitten pitäisi olla taas mukava tehdä hommia, kun näin törkeässä työympäristössä ei saa oikein mitään aikaan. Eli palataan kohtapuolin asiaan. Ja no niin, tältä se nyt näyttäisi valmiina, eli työtaso on nyt siistitty. Siinä kelpaa nyt sitten seuraavaksi varmaan alkaa AM6 yläkertaa kasailemaan, kun on taas siisti tuo työpöytä. Alapuolella on vielä vähän sekasortoa, mutta ei enää tässä haitata, ja tuo lattiakin on nyt vähän siistimpi ja roskis tyhjennetty. Sen lisäksi PVkin mahtuu ihan mukavasti tänne, ja siinä on vielä vähän detsiosaa, ja nyt on ihan tyhjä tää lattia tännekin asti, eli pääsee jopa tarvittaessa sohvalle istumaan, eli näin, ja vähän lakasin jopa lattiaakin, niin tää on aika hyvä. Että täytyisi ehkä toi toinen lämpäri täältä siirtää pois, mä en tiedä tarviiko sitä, mutta tää nyt toistaiseksi olla siinä, ja detsiosat on vielä vähän harmillisen levällään, mutta kyllä ne alkaa siitä sitten asettumaan, kun se mopon kasaus alkaa toden teolla ja siihen hommaan pitäisi ryhtyä kohta puoliin. En tiedä, että onko se jo kasattu silloin, kun näette tämän videon, mutta katsotaan mitä käy. Mutta nyt on kuitenkin vähän tallia siivottu, on paljon parempi järjestys. Täällä on vähän uusia Tepolin öljyä hyllyssä, ne on siinä nätisti. Ja sinne mä oon nostanut nyt vähän moottoreet paikalle ja vähän muuta. Roina on vähän asetellut takas hyllyyn, niin nyt on taas hyvä ja oho, siellä onkin vähän auki tuo laatikko, pistää se kiinni. Näin ikään. Tämmöstä vähän siistimistä tallilla nyt kelpaa taas tehdä ja katsotaan sitten taas kuukauden päästä uudelleen siivoamista. Että mä oon huomannut, että viimeistään kuukauden välein pitäisi nämä lattiat luututa, että 2 viikkoa olisi kaikkein optimaalisin aika, mutta nyt on vähän venähtänyt. Mutta taas on talli nyt siistitty, niin täällä kelpaa taas rakennella ja väsätä. Palataan taas jokin päivän uuden videon merkissä asiaan, näin kuvia näihin tunnelmiin. Kiitti, hei!